Hei! Fucking asshole! Nyt on pidätetty! Käsi! Miksi minulta laitettiin 3 vuotta sitten vankilaan ja olen päässyt jo pois? No miksi sinä sitten myöt huumeita kylällä? Siksi. Sä ajat vielä kanttiin, poika. Mä näet vielä jossain. Älä ammu. Pysy siinä! En pysy! Voi. Mä lähetän sitä päiväkahville. Ai! My eyes! Vanatkaa, mennään mainoskot nyt! Täällä on 35 astetta. Täällä Etelä-Suomessa, Kaunisharjussa. Palatkaamme takaisin sarjalle Kuolemantuomio. Saatana, kenikka! Ai perkele mun jalka! Mun selkä! Mä enää katso tätä ampumista. Minun palloni! Sinut on pidätetty! Kyllä suostun, vaikka ei ole pidätettykään. You rest! No niin! Come on! Ylös! Ylös siitä! Ai perkele mun kinttu! Ylös tai mä ammun! Älä ammu mun aseella, älä ammu mun aseella. Älä ammu. No niin! No mun omalla aseella. Mä nousen. Mun pallit suostun. Nyt lähetään. Joo. Ai vittu! Älä yritä karata! Saatana! Oli liukasta. Älä vaan. Älä nyt yritä karata! Perkele! Älä yritä! Ai vittu mun rinta! Ai vittu mun selkä! Joukan! Suostutko nytten? Ai vittu! You are fucking asshole! Et ota sitä! Ai vittu! No niin! Kanttu vei saatana nyt liikkeelle siitä! Ai! Kerro minulle! En pidätä sinua, jos kerrot syyn! Miksi? Me pidätettiin! Syyskuussa minä olen päässyt jo vankilasta. Mut kerro, miksi sinä diilasit huumeita? Siksi, koska minä en ollut maksanut hänelle. Sain 0,5 kiloa huumetta häneltä. Tai kannabista. Jos tehtäisi nyt silleen, että sinä annat ne
kannabikset minulle. Olen polttanut jo senkin, tyhmä. Miksi et nyt vaan suostuis ystävällisesti lähtemään tuohon lähivankilaan? Miksi minun pitäisi, koska olen jo... Sinä diilasit huumeita. Kerro minulle edelleen se syy. Miksi sinä ammut minua maahan? Siksi, että sinä kertoisit syyn, saatana. En pysty kertomaan. Jos sairaalantani tulee, niin pystyn. Jos lääkäri tulee, niin pystyn. Minä en soita sinulle ambulanssia. Sinä olet ampunut minua kanssa. Me kuullaan molemmat tähän vielä. Ei kuolla. Minä olen rasva, en kuole ikinä. Kaikki sanoo, että älä kuole rasvana. Älä ota sitä asetta. Hei, nyt kannattaa kuunnella. Ai! Kannattaa kuunnella nyt. Ai! Kuuntele. Kuuntele nyt tarkkaan, kun mä selitän sulle. Älä ammu, älä ammu. Don't. Mun pääni. Mitä sä nyt? Mitä? Ok. Se näytti kuolevan. No, voitiinpa tämänkin kyttää äres. Kaiju paska! Sä et oo kuollut. En olekaan. Minulla on pommi aina taskussani. Tai niinkun miina. Ota se räjähtää pommin suussa. Minulla on aina... Et pääse enää. Minä räjäytin vankilan. Sain minua vannan. Sinulla on toinen vankila, hauta. Minä ammun sinua päähän. Ja tämä oli Rosvon tarina. Hänen juttuunsa päättyi kuolemaan. Poliisi joutui sairaalaan vakavien vammojen takia. Ja näinhän se meneekin. Hei hei!